දුවනවද? නෑ මම මේව දුවන්නේ විදිනවා විදියෝ. විදිනවා Livas, nää viitin näräs, näti nää devia. Kottala vitarai däkki happetimaan. Make unta vitarai kämmä dilli sedimaan. Eri jankiua, kattamaava pinniä. Härum laksa ja piljan tällä handia. Etänä mulle eikä tamat, mä kaata baktia. Kollama ja rangina mal vakti. Rapsella mata daana ja ne. Kui vandia, kugan bala pino, kotsar särrauna kandia. Kotimaa jaavin, velun juga ja avasandia. Singasane mage ae, taive udurangia. Rulla valle nätti, missä ei kaneudemme siddiä. Eikä jaave kalavan kotu, kerla tipa vittiä. Itänä teika ranne, epämatte irdiä. Ummella maava tänne, smokan ilman muke pilliä. Sen puolella vättunämä, vätune polven hassata. Että meka jättä eddi, buruotti renga hakata. Parna teival valta, karmun niitä hassata. Pulvan nangan ninga, etto tunna mage nga hakata. Opun nätti, rapun nämen, make selma, make keima. Käppa kerla, ivrai tänne, tamma pullu, chiivi teima. Amataka vielä ne, tamma mataka